Lempo siirtyy joulutauolle komealla 3-0 vierasvoitolla Karhulasta Kasimir Vuorinen. Ne oli kahdessa liigasarjassa aika vahvaa menoa. Mistä löytyi tämmöinen pelivire? No, oli kyllä ihan vahvaa menoa, että se mitä mun mielestä saatiin tänään, niin ensinnäkin meidän oma syöttö ja sitten meidän vastaanotto mahdollisesti mun mielestä aika paljon tänään pelaamista. Tietysti se on pakko kyllä mainita, että harvittavasti vastustajalla muutama poissaolo näkyy, mutta se on sitten taas ihan hyvä merkki meille, että ei ne jakoisi siihen, vaan keskittiin siihen omaa hommaa tänään. Hyvä peli meille. Tuomas Aaltalo, miltä sun mielestä peli näytti tänään? Kyllä se ihan semmonen ehjä peli, että aina kun vieraskentällä pystyt tommosen 0-3 esityksen tekemään, niin täytyy olla tyytyväinen ja niin Kassu tosiaan sanoi, niin meidän syöttövastaanotto on tosi tyytyväinen oikeastaan 3. alkulukuun ottamatta ja torjuntapeli toimii oikeastaan alusta asti ihan ok ja sitten alettiin saman puolustuksiakin, että ihan ehjä paketti. Tästä joulutauolle Kassu, mitä aiot tehdä joulun? Ottaa rennosti ja syödä kinkkua, eli se on se perinteinen, että hyvää joulua vaan kaikille faneille ja tukijoille. Tumppi, syyskausi pelattu, minkälainen arvio syyskaudesta? Tyytyväinen täytyy olla, että tuloksellisesti erinomainen syksy ja kyllä niin kuin, miten äijät paiskii hommiin treeneissä, niin on niin itse tyytyväinen, että se on mielestäni hyvä mittari, kun ei ikinä harmita lähteä hallille, niin täytyy olla valmentajalla tyytyväinen ja nostaa myös esille niitä, jotka ei ehkä niin paljon peliaikaa saanut, niin siellä koko ajan treenissä haastetaan ja ollaan, mitä juteltiin varsin kaukosyksystä, että kun tullaan kentälle, niin ollaan valmiita pelaamaan, niin se on mennyt tosi paljon eteenpäin. Työnteon kautta eteenpäin.